Tänään ollaan täällä Kumparipuiston frisbeegolf-radalla. Mä oon täällä kerran ennemmin käynyt. Tää sijaitsee tosiaan Karhulassa. Ja tää on vähän tämmönen huonossa kunnossa nykyään, mutta täällä on silti jotain väyliä vielä jäljellä ja tällä. Kuvataan tästä ne väylät, mitä on vielä olemassa. Ja katsotaan, millaista matskua tulee. Siitä vähän ei näkynyt oikein koriin, mutta tuolta heitin Razer Flowtaan. Vähän oli huono asento paikaltaan, joutui heittämään. Jäätiin tähän taas. Koitetaan tästä pistää sisään. Mulla on tosiaan nykyään soft linkit. Tähän vasta muutti tekniikkaa. Että mitä te kättä tälleen vahvistetaan. Katsotaan. Mahdollisuus, jos pelaat tuosta tuolta jostain yli, mutta kun mulla ei oo kättä oikein siihen, niin mä lähden vaan tästä, miten tää väylä kuuluis paljon, kun tässä ei oo mitään mandoakaan, niin vois pelaa tuolta, mutta lähdetään tuolta vaan splatter dessun kanssa, heitetään semmonen hyssä. Hyssä tonne keskelle väylää, se ottaa sen hyvin jatkopuleille. Tää on ihan täydellisessä paikka. Täällä on tämmönen näköalatorni. Tästä näkyy vähän tätä rataa. Hienosti. Tuolla näkyy merta vähän sen. Ja tää on ihan hieno paikka sillä. Noi korit on vähän tollasii heikkoja, aika ruostuneita nykyään. Mutta tää on hieno tää, näköalatorni. Ja tästä kattoo alaspäin, niin on kyllä aika pelottavan näköistä, kun tässä kävelee. Tässä kun olisi vähän heikko kohta ja pettäis tosta alta, niin sit se oltais tuolla. Mutta kestävästä on rakennettu, ettei tässä pitäisi mitään käydä, mutta ja, hieno paikka. Tosiaan kolmas väylä oli, sitä ei enää oo, se heittää tonne kummun päälle, mutta mennään nyt heittää nelosväylä vähän liidetusta. Joo, tosiaan ei Eagle maistu tällä kertaa. Aika vaikea paikka tosta, mutta vastatuulella oli vähän vaikea.
ainakin siitä helpot tota nostopödöt, niin kyllä maistuu. Hollarin mahdollisuudet. Tää on ehkä semmonen 40 metriä alamäkeä. Vaan pienä vastatuuleen, mä en ihan viitti lähteä puttaamaan tässä, mutta heitetään Rainaa semmonen kevyt forenetti tonne. Katsotaan, että tuon korin vieren. Tässä on korin takana vielä tiputus, ettei sinne jouduta. Tosiaan, toi aikaisempi väylä, mä en nyt ole ihan varma, että onko se par 3 vai par 4, kun täällä ei oikein näitä väyläopasteita ole, mutta sovitaan nyt, että se oli par 4, otin pörön siihen. Ja tosiaan, avaus oli, jäi lyhkäiseksi, mä pistän korin alle, koska tuolla on hirveä tiputus tässä korin takana. Tästä kuitenkin otetaan vielä paari, mutta se harmittaa, kun väylän pituus ehkä 40 metriä. Väylä, oliks tää? Kyllä väylä 6-60 metriä vaara. 4. Kori on tuolla kaukana kummun takana. Lähden heittää pysäkkää tankaa ja aletaan saada vaan tonne mahdollisimman pitkällä. Pyssä nippinä. Keskellä väylää sitten jopa päästä ottaa korea pois. Mä otan tosta vaan lokkisen sen käteen, sen se on milles kun saa putin sisään. Ja tämmönen kävyt 15 metriä alamäkeä, otin vaan tosta lokkia ja puttasin tonne ja se oli sisässä. Eikä haluta pörö ja onkas mä nyt -8. Triplabogi sit tulla. Tulin tohon +1, mut ei voi mitään. Siellä on väylin jälleen, ne koitetaan päästä vain -1. No, otetaan vähän äskeisen väylän plussia pois. Tosiaan avaus tuli tähän näin ja helppo nosto pörö siitä. Ja tosiaan nollille tuli nyt. Joo, mennään vielä pari väylää näin jälleen, niin mennään sen tuonne. Seestä. Tosi lähellä, mutta siitä varmaan tulee pöreä päästään -1. Siitä -1. Tosiaan väylä 11, tää on 20 metriä tällainen Dogleg Par 4. Kori näkyy jossain tuolla, tää kameralla on vähän vaikea osoitella sinne päin, mutta se on kuitenkin tuolla aika kaukaan oikealla. Ja mä lähden heittää sen heillä vaan lokkiseen se taas nyt tuohon keskelle väylää.
Vähän koetan saada sellas pystyflipin tuntuu, että vähän päästään tänne oikealle päin. Katsotaan mitä onnistuu. On varmaan aika sviitis. Mennä katsomaan. Tosiaan vähän jäin tästä sweetspotista. Menin vähän pitkäksi. Tossa olisi ollut vähän parempi olla siitä, että toi oikea linja menee. Mutta täällä on tällainen kiva väli. Lähdetään Razer Clawlla. Taktikilla heittää semmonen vähän joku vennistää. Tästä on pian antsa vähän palauttaa ja menee tonne kipolle. Niin katsotaan mitä onnistuu. Varmaan toteuttaa. Siitä ei vähän saa antaa pohti. Pysyt taarin tätä. Toinen ei mene aina. Ihan tässä olisi viimeinen väylä 12. 20 metriä, mutta valitettavasti tästäkin väylästä, kun oli kolmas väylästäkin viety pori pois, joten ei voida tätä heittää. Niin, tässä oli nämä mun kaikki väylät ja tosiaan -1 pääsin yhdellä triplobogilla. Ja hyvin heittoi oli ja hyvin tänään onnistu. Mutta ei siinä sen kummempaa. Jättäkää tykkäys videolle, jos tykkäsit. Muistakaa tilaa meikäläisen kanavan. Mennään pikkuhiljaa kohta 1000 tilaajaa. Ja jättäkää taas jotain kivaa kommentoitavaa, niin mä tuun sitten vastailemaan sinne. Mutta joo, ei tässä mitään ihmeempää. Kiitos, katsoit videon. Nähdään ensi videossa. Moro!